Naisten Pankki on toiminut vuodesta 2007 asti. Vapaaehtoiset naiset, vaikuttajanaiset, keräävät erilaisin tavoin rahaa kehitysmaiden naisille, esimerkiksi yrityksen alkuun panemiselle. Yksi tapa rahan keräämiseen on kirpputori, ja näin joulun alla, kun vähän jo shoppailusormia syyhyttää, niin on kiva mennä katsomaan kirpputoritoimintaa, kyselemään ja vähän shoppaamaan. Eli Naisten Pankin aktiivisia naisia on tässä paikalla Naisten Pankin kirpputorissa. Helena Arlander, Riitta Aaltonen ja Ylva Revel. Mistä tässä on kyse, Naisten Pankin kirpputori? Ylva, olet ollut järjestämässä. Joo, kyse on siitä, että halutaan kerätä kehitysmaiden naisten yrittäjätoimintaan rahaa, ja viime vuoden kirpputori oli erittäin tuottoisa, joten päätimme järjestää sen toisen kerran. Ja tämä on nyt vedetty projektina, tämmöinen iso järjestämistyö, ja tässä nyt ollaan ja katsotaan mitä tästä saadaan tuottoja, ja minusta tuntuu, että tästä on tulossa niin kuin kiva perinne, ja ihmiset tulevat tänne myös kuulemaan Naisten Pankista. Usealla naisella on idea valmiina, mutta puuttuu vain ne rahat, joilla yrityksen pystyy perustamaan. Ja tämmöisillä pienlainoilla niin mahdollistetaan mahdollisimman monelle naiselle se, että pystyy käynnistämään oman yrityksen. Minkälaisia lahjoituksia tänne tulee ja ketkä niitä tuo? Kaikki yksityishenkilöt. Meillä on jotakin kuolinpesiä, jotain tämmöisiä suurempiakin yksiköitä, mutta ihan tavalliset ihmiset tuovat muutaman muovikassillisen. Tämä oikeastaan perustuu siihen, että kun meillä täällä kaikilla on nurkissa liikaa tavaraa, niin se tavara voidaan muuttaa rahaksi, joka sitten auttaa taas näitä kehitysmaiden naisia auttamaan itseään tekemällä työtä ja harrastamalla yritystoimintaa. Sitten mä oon kuullut, että täällä on vähän erilaista kaupankäyntiä kuin nykyään kirppareilla, jossa tingitään hirveästi hintoja, mutta täällä kuulemma tingitään myös ylöspäin. Mutta kertokaa mulle, minkälaista kaupankäyntiä täällä on? No, meillä on itse asiassa varmaan tinkimistä molempiin suuntiin, mutta koska meidän asiakkaat tietää, että nämä rahat todellakin menee hyvään tarkoitukseen, niin heillä ei aina ole tavoitteena tosiaankaan sen alhaisimman hinnan saaminen, vaan jotkut jopa kysyvät, että voisiko tästä maksaa vähän enemmän. Ja ihmiset myöskin kysyvät, että voisivatko he maksaa, vaikka he eivät mitään ostakaan, kun ei oikein tarvitse mitään, mutta haluaisi kuitenkin osallistua tähän hyvään asiaan. Sellainen henkilökohtainen asia, minkä mä luulen, että on vaikuttanut tähän, että mä oon tässä mukana, niin on se, että mä oon urallani kokenut monenlaisia haastekohtia, että välillä ei ollut töitä ja välillä on ollut vaikeaa päästä eteenpäin ja muuta, niin ehkä mä samastun näihin kehitysmaan naisiin, että mä haluan antaa heille mahdollisuuden yrittämiseen ja niin kuin omaan elämään. Mä luulen, että aika monelle meistä niin on tärkeä se ajatus, että on kokenut, että nyt on takaisinmaksun aika, että meitä kaikkia on joku auttanut alkuun jossain vaiheessa ja tukenut pitkin elämää, että mulla itselläni se on vahvasti ollut äiti, joka on mahdollistanut sen, että on saanut ihan satasella panostaa omaan työhön, niin kyllä nyt on juuri tämä tämmöinen, että antaa siitä omasta ajastaan ja osaamisestaan nyt mahdollisuuden jollekin toiselle. Kiitos upeat aktiiviset naiset. Mä lähden soppaamaan nyt ja käydään vielä katsoa kuitenkin niitä Linnanjuhlan Mikkoja. Kiitos. Ja niin, tässä on erään suomalaisen merkkihenkilö naisen 2 iltapukua, jotka ovat olleet hänen päällä linnanjuhlissa. Ja valmistaja molemmissa on Vuokko. Jos tästä pyydetään ja saadaan 100 euroa, niin eikö niin, sitten saa ainakin 2 naista sen yrityksen perustamislainan. Tai sitten voi sanoa, että tällä 100 saa 4 naista ammattikoulutuksen. Tai sitten voi sanoa, että 1 nainen saa ammattikoulutuksen ja yrityksen perustamislainan. Ja vielä toisellekin jää ammattikoulutuksen rahat.